Leona. Seto! Sebo! Seto! Arissa! Ars! Jaa. No minä sanoin, että katsotaan, että lähti tereitä, mutta ei pidä huolta. Niin, eikö ei jääty huolto? Ei ole muuttunut arvoa. Ei. Eli että ensimmäiset miehet on siinä Turkkon reunassa ja Lintikomppania seuraa, samoin vuosiksikot seuraavat. Kato, mulla on vaan tää. Oi.
Yeah.